Uhu, me ollaan jo kävelty kuule jo yli tunti, että olisikohan kohta aika mennä takaspäin. Takasi? Ei! Me tehdään semmonen kierroslenkki. Niin, varpaani vain alkavat olla aika jäässä. Sitä suuremmalla syyllä kannattaa ottaa ripeämpiä askelia. No niin kai sitten. Oi, katso, tuolla on ihana mäki. Tehdään askelkyykkyjä, kun mennään se ylös. Askelkyykkyjä. Tule, tule! Niin, hyvä, hyvä. Tuolla näkyykin se kahvila. Oi, ihanaa. Kyllä kahvi saa taas ihan uutta virtaa minuun. Se on hyvä juttu. Meillä on aika monta kilometriä takaisinpäin vielä Tarpoa. Eikö me voida ottaa taksia? No ei todellakaan. Se on kuule hyvää liikuntaa vaan. Tarjoilija, saisko vielä yhden kupin mustaa kahvia? Tai no laita vaan saman tien kaksi.